katsotaanpas pikkusen erilainen pätkä nyt. Eli siinä meillä on Jonpoat 1448 MV Alumacraftin vene ja 1,8 metriä leveä ja 4,3 metriä pituus, 129 kiloa painoa. Ja siinä on tosiaan niin kuin niin, että olen kertonutkin, niin siinä on heittotasot rakennettu, että jonpaattia pystyy aika mielimäärin muokkailemaan. Lähdin tosiaan tekemään tämmöisen pikkusen erilaisen esittelyn nyt, kun on tullut erilaista tekniikkaa tässä käyttöön, eli kopteri, niin voi ihan vähän eri kulmista katsoa tätä, eri näkökulmasta tätä veneettä. Veneettä nostanpa siitä vähän ylemmäs ja katsotaan tätä yläprofiilista. Ja itse on tykännyt, mulla on 1000 tuntia jonpoatilla kalastusta takana, niin on tykännyt tästä veneestä todella paljon. Ja siellä näette kapteeni, veneen kapteeni on täällä ohjaamassa tätä pekootinta ja katsotaan tuosta vähän eri kulmasta jonpoattia, että miltä se näytästä. Mutta tosiaan 1000 tunnin käyttökokemus on mulla siunnautunut tästä veneestä ja en voi muuta sanoa kuin, että tyytyväinen on hankinta ollut, että ei mitään ongelmata. Ja täksikaavassa laitettiin 15 hepaan merkuri tosiaan sinne peräpiehän, niin sillä kärsii sitten, niin piästään jo ihan varmaan mukavia nopeuksia. Viime kautena oli tosiaan 6 hepaan merkuri mulla ja nyt on sitten päivitelty isompi. Mutta siinä on vähän niin kuin näette sitä yläilmosta jonpoattia ja tätä kalastusvideoihin tullut tämä systeemi sitten käyttö. Kalastusvideoitakin tullaan pikkusen eri kulumista tällä kaavella tarkastelemaan. Että se mahdollistaa tämä drone sen. Mutta ei mulla tässä oikeastaan tämä kummasempi, että halusin vähän näyttää teille jonpoattia eri kulumista ja sitten muuten niin ensi kautta tai tätä kautta varten niin tiedätte, että minkälaisia videoita on kalastuspuolelta luvassa, minkälaista kulumista. Ja sittenpä noustaan vähän ylemmäs ja katsotaan, että miltä sieltä näytästä. Näin. Mutta eipä tässä tämän kummasempi ihmiset. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.